No niin, tutkija Reijo-Maria Kives, ainakin tämän matalavetisen Koptreskin eli Kiulujärven rantojen rehevöityminen on tapahtunut lähes huomaamatta ja hyvin nopeasti, vai kuinka? No joo, näinhän se on nähtävä näin äkkiseltään. Kuutuskin tästä nyt enää kalaa saisi. Niin. Tai tiedä häntä. Eli saattaisi saadakin. Esimerkiksi pienen pieni ja pikkuriikkinen ruutanan rääpäle samoin kuin lampisimppu ja leväkiiski viihtyvät kaikki aika helvetin pienissä lätäköissä plutaamassa. Vai niin? Et nyt kun olis pilkki mukana, niin mene ja tiedä vaikka tästä kulopasta kalastettais kahdella koukulla kuule ne soppakalat 3–4 tunnissa. Niin, vaikka tästä pystyy nyt jo kävelemään kumisaappaat jalassa tai oikaisemaan tämän rimpiselän poikki tuonne vastarannalle vaikka pelkissä lenkkareissa. Sä, Reijo-Maria, kerroit, että vielä vajaa kuukausi sitten, kun jäät lähtivät, niin tässä oli 20 metriä vettä. Et sikäli tämä rehevöityminen on kyllä tapahtunut todella nopeasti. Eks vaan, kun mulla oli, kato, silloin samana iltana jumalauta 6 katiskaa järvessä. Niin. Ja ne jäi kaikki johki tonne tuon mutalielun ja leväsörsselin sekaan. Siellä ovat jossakin 6 katiskaa. Millä vitulla sä niitä sieltä sit enää koetat ronkkia ylös? Ei, on tekemistä. Vielä kun mä vahvasti epäilen, että tää levä tai tällainen tahmeen meniaa sekä myrkyllistä että syövyttävää. Älä helvetti. Kun mullakin kuule saappaat suli muodottomiksi möykyiksi. Et mä en kumisaappaista suosittelis ees pahimmalle vihamiehelle jalkineeksi niinku tälle safarille. Vai niin? Kun täällä ei kestä ku valaan rasvalla voidellut parkitusta hylkeen nahasta käsityönä tehdyt aidot kanadalaiset kajakkikalossit. Eli haappain puutsi. No niin, sulla on semmoset jalassa. Kerrotaan nyt kaikille Radiomafian koe-eläinpuisto-ohjelman kuuntelijoille, että tämä suora lähetys lähetetään täältä läntiseltä Uudelta maalta. Tarkemmin sanottuna Vesterbackan Koptreskin eli Kiulujärven kartanon mailta. Minun nimeni on Göstä Sundqvist ja sillä välin kun me tutkija Reijo-Maria Kiveksen kanssa vaihdamme saappaita, niin annetaan puheenvuoro aina yhtä pirteän herttaiselle ja hyväntuuliselle matkaimäntä Tarja Loposelle, joka leiripäällikkö ja linnanherra Jarmo Jami alias Jymy Tarjanteen kanssa käristää kartanan huvimajan luona grilliherkkuja koko konkkaronkalle. Eli haloo, haloo, oletko Tarja kuulolla täällä? Susi, kuuleeko Hyttynen? No joo, tää kuuluu kyllä ihan hyvin, vaikka meillä ei oo kuin Jami ja Rovan Roadstar autot ja stereot viritettynä tai noin kaiuttimet kilumassa tuolla puun oksalla. Ja mitä taas näihin grilliherkkuihin tulee, niin tässä on nyt sen verran muuttunut tää tilanne, että nyt voitais grillata vaikka kokonainen vasikka tässä praasussa tai nuotiossa, kun tää kätevä grease pad ulkogrilli kaatu maahan ja tuli levis sitten tonne huvimajaan, mihin me oltiin just ehditty kattaa 6:lle. Tai kundit oli levittänyt jotain kaislamattoja sinne lattialle. Kulmahti sitten aika iloisesti palamaan. Että tiedoks vaan tää, että täällä on nyt sit aika komea roihu tai tällainen kunnon juhannuskokko. Eli jos kalaa saatte niistä katiskoista, niin sitä voisi sit vaikka savustaa. Ainakin noi kirjavat kerniliinat, niin ne savuaa niin perkeleesti. Tai mä luulen, että tää sakea musta savu, niin tää kyllä näkyy sinne järvelle, vai näkyykö? Oota mä tsiigaan. Se on vaan koko skene hävinnyt tai häippäsit tosta rantsusta. Vai onks Rafa tarvinnut kastanuvetta sinne yrttimaalle? Sä oot nyt tyhjentänyt koko järven. No mitä kovin erikoisia lintulajia täällä nyt tuskin tulee vastaan, tai mahtaako tulla mitään, kun tää hajukin on näin hirveä, oikein silmissä kirvelee. Mä en nyt tajua, että mistä tällainen helvetin sakea sumu nousi tänne järvelle. Oikein savusumu, tämmönen musta. Ehkä joku polttaa jotain jätteitä, tai sitten ne kaverukset koettaa taas lämmittää sitä savusaunaa. Niin, me nimittäin yhdessä tutkija ja järvibiologi Reijo-Maria Kiveksen kanssa pyrimme määrittelemään myös tämän Koptreskin tai Kiulujärven happamuusasteen. Ja siihen sulla on aika kätevä laite tai tollanen näppärä vekotin. Ei, kun tää on ihan tavallinen retkipiippu, eli puuvartinen posliinisnaga. Snaga? Mä ajattelin vaan testata, että
Meiltä tää riukuruoho, eli järvikorte, maistuu poltettuna. Ja semmosia meitä. Muut unohtuu piipputupakat sinne tutkimusrepun sivutaskuun. Eli näin tästä nyt kävi. Kuinka ollakaan, kun sä et suostunut kantamaan sitä mun reppua. Eihän mun pitänyt sun reppua. Vaikka oot tollanen roteva sonni, oikein vahvajalkainen kuormajohta. Vai niin? Mut sellaisia silkkipippeleet ja pianohelmaa te suomen ruottalaiset ootte. Lameenadu. Tero Luotola tässä, haudi. Jörnimisen jälkeen toisiksi parasta ajanvietettä taitaa olla Radiomafian koe-eläinpuisto-ohjelman kuunteleminen. Ja jos mä satun olemaan yksin, niin mä saatan tehdä sitä yhtä aikaa. Ei kun Ruffa tai tää Rulle olisi halunnut kuivattaa sen lenkkareit tässä nuotioloimussa. Mikä helvetti täällä on savu? Mitkä täällä nyt kärtsää, kun ne pohjat palo ihan karrelle? Oho. Vai olisiko Jödelle maistunut tällainen loimulenkkari? Eikö teidän Tarja pitänyt jotain poron käristystä duunaa? Niin, tai jotain slarvaa pennaa tässä notskissa. Sehän se olisiko slarvaa pennaa. Ja sit niitä skrebbanoita. Paistettu skrebbanoita. Niin, eikä mitään koron päristystä. No ei. Kun korot nähti irti niistä Trollen diskolenkkareista. Joo, näyttää lähtenä. Niin, et no nyt tuollaista rättänä mallia. Vähän niin kuin ne roopesedän räpylätkin. On niin kuin rollesedän räpylätkin. Mä heitit sä nekin sinne notskiin. Joo, teillä on hieno praasu täällä kyllä. Mut nyt kun tää nuoti on nähty, niin seuraavaksi on luvas latotanssi. Ja kunnon kilpailut, eli ammasjuhlat. No niin. Kun Rova lupas duunaa jo viime kesänä sitä rosvopaisti. Nam, nam. Niin, mut rosvo vei sit sen paisti. Se oli oikein rosvon paisti. Niin, kun me hullut oltiin vielä roudattu se sinne koivun joksaan korkealle. Teki peippopesän. Lauloi koko kesän. Ja sit väli vähän tjöpi. Hyvä. Haluaisko joku jodaa Rollen kanssa sitä tiputanssia, kun mä en jaksa? Ai, kun mulla on tää klappi kahdesta kohtaan poikki ja sit varpaat luultavasti murtunut, kun se kattotyylikuorma putois mun päälle. Kun Rofa käski vetää sit narusta, ja mä hullu vedin väärästä narusta. Vai niin? No ihan hyvin tässä vois nyt jotain lihaa grillata, kun on noin upea hiilas. On komea hiilas. Niin, vaikka jonkun vasita. Kun ekaks mä ottan nirin veke, niin kuin Rafa sanoo. Nirin veke? Niin, kun se ei voi sijoittaa vasikolta. Jaa, tää höpikä tätä omia. Ja tässä kun hävittäis kaikki todisteet polttamaan, niin kato kärin käy. Opeta nyt se paska jaaminen. Vaan diskolenkkareiden kumiset kiilakorot ei kärryä vieläkin. Kyllä kärryä, joo. Ja tää kumisi on tällaista venyvää knölliä. Vähän niin kuin jotain räkeä. Vai mitä? Ottakaa nyt helvettiin ne kengät sieltä nuotiosta, kun ei tota makkaraa voisi kruudaa, jos se maistuisi palaneelle kumille. Ai tää, mitä makkaraa on, kun tää löytyi tuolta Rantsusta. Rantsusta? No, mikä se sit on? Varmaan jonkun vasikan kieli. Älä helvetti. Tai sit sen kulli. Vai onks tän näköisiä pituja olematta? Kaloja vai? Eiks tää vähän niinku joku sähköankeri? No ei todellakaan. Eiku hei, tää on sen yhden klitsun ite tekemän kohtu. Älä tänne sitä nyt tuo pehä. Ja tää on vieläkis meidät kines. Hyi helvetti. Ja loppujen lopuksi luvassa oli kuin olikin huushollipiiskaa ja herkkuparrua. Riippakelit roikkuen Ismo käytteli instrumenttiaan kuin aikamies, joten lahjoitin hänelle lemmenlippaani avaimet ilomielin. Kuntosarvi sykähdellen hän työntyi syliini ja antoi heti aamutuimaan aikamoista haipakkaa.
Kirjoita ja kerro, kuinka koe-eläinpuisto ohjelma on vaikuttanut sinun elämääsi osoitteella Radio Mafia, koe-eläinpuisto, postilokero 17-00024 Yleisradio. Siis Radio Mafia, koe-eläinpuisto, postilokero 17-00024 Yleisradio. Joo, mä olen Kives. Reijo-Maria Kives, tutkija. Loponen, Tarja Loponen, matkaemäntä ja mannekiini. Jostat tosiaankin varotti mua, että täällä on joku biologinen tutkimassa tai nelinkontin vähän syynäämässä tätä lätäkköä, kun tiedättekö te, että tässä oli vielä keväällä kunnon järvi ja nyt ei joku tällainen mitätön kulppa. No, sitä tässä ollaan nyt niinku nimenomaan tutkittu. Joo. Tai jollakin tavalla pyritty selvittämään, että mihin huitsun vitun Nevadaa voi kokonainen järvi yhtäkkiä hävitä, kun Pieru Sahara. Niin, se on kai aika harvinaista, mutta... No niin, on. Mihin mä voin tämän käytetyn ehkäisyvälineen tai kortsun oikein jemmata? Vai ei tää siis mun ole, kun tää on yhden mun tuttavan, tai sanotaasko, että tuttavan, kun en mä sitä klasua tai klitsua kovin hyvin edes tunne. Vaikka se kuulemma omistaa nää kaikki metsät ja pellot tämän järven ympäriltä. Ai jaa. Onko se just sen arkomaanin näköinen hippi? Jos laituri käy aamusi alasti voimistelemassa tai vatkaamassa itteensä. Kun mulla on asuntovaunu tuo toisella puolella, mistä näkyy kiikare ihan selvästi, mitä täällä tapahtuu. Ai jaa. Et niitä valkovuokkoja ei saisi edes poimia ja sen huussiovi kannattaisi vetää kunnolla kiinni. Kun mä kaukoputkella kattelin ja oikein ihastelin sua, kun sä olit siellä istunnolla aikasi aamulla. Ja lokkiparvi lehahti lentoon tosta laiturilta, kun sä pränäytit oikein kunnon ripulipaskat ja sellaisen pitkän naukuvan pian. Kauheeta. Oot muuten tollanen tyylikkään näköinen nainen. Toi niinku mun mieleinen Mirri. Tai se misu, mitä kyllä kannattaisi aina pyyhkästä välillä. Samoin kuin koko sitä alakertaa, eli ahteriosat. Kauhea. Kaikki. Kun ainakin aamulla sulla jäi pyyhkimättä se peräpeili. Mä luulen, että Jami lähti hakemaan jonkun ritsan tai vanhanaikaisen kalastusvälineen jostain kellarista, että saatais vaikka kalaa, ettei mene näin helvetin hyvä hiilos ihan hukka. Kun se Reiska on sitä mieltä, että se vessapaito puuseeni pitäisi siirtää johonkin muualle, kun ne kaikki nesteet valuu nyt suoraan tonne järveen. Niin. Ja kun se pinta on noin alhaalla, niin oikeastaan se kaikki, mitä noissa lätäköissä tällä hetkellä liluu, on pelkkää kusta. Kun ulosteet valuu niin kuin noroina suoraan sinne järveen. Joo, mutta katsoppa. Tarja, kuka meitä tuli tuolta naapurista moikkaamaan, kun se oli vanha isäntä Väinö kuullut, että me ollaan täällä tekemässä tätä ohjelmaa, niin se oli puoli juoksua, kuulemma lähtenyt ensin hölkyttelemään ihan väärään suuntaan, niin kuin kotihoitajat olisi autolla saanut se jossain tuolla Tegelbyn suoralla kiinni. Oi. Juhu, kun mä katsoin sen maratonivaihteen sain päälle. Ne. Niin mua ei pirulauta pysäytä ees ryssän pommikoneen. No niin. Kun sekin tuli silloin yhtenä sotakesänä kokeiltua siellä Syyläjärvellä. Rintamalla jossain vai? Niin, kun mä piippu tai joku nysä suussa kävin uimassa. Niin ne oli jumalauta kakellu, et onks suomalaiset tuonut jonkun sukellusveneen sinne Syyläjärjelle. Minä mennä porskuttelin siellä. Kiippusuus. Ja sitten alko sataa niitä sivyspommeja. Niskaa. Niin. Juu. Et mä pinkasin ku pikajuoksija sinne mettän siimekseen suojaan. Selvisit siitäkin. Uppasista tilanteesta. Vaik ne vieläkin konekiväärillä koittivat kohti ampuu. Mut kun mä väistin, niin ei ne sitten osunut. Väistit luoteja. Vai niin. Vaik ne tarkkasilmäsiä sutturoita, mitä liä valioeliittiä olikin. Niin. Ja yleensä vielä lämmiä. Niin ne ampujat. Niin syöksy pommittaa. Niin ne väittää, että oli paljon naisia, oli tosiaan konekiväriampuja. Niin, kun se yksi Natalia Nubukova,
kenen kanssa mä koko viikon köyrin sitten sodan jälkeen siellä Suutarinmäellä. Köyrit? Niin. On niitä linnoituslaitteita ja viinakenttiä piti ruveta purkamaan. Niin. Ja se oli Natalia melkein yhtä rintava ja reitevä kuin toinen niistä mun kotihoitajista. Se Sivakan Seija. No minä katselin, kun sä Tarjaa katsot sillä silmällä. Rintava ja reitevä. Eikö se sitten selätti mut niinku märän lapas? Otti väkisin. Vaikka olen mä vieläkin niinku nuori mieleltäni. Taikka tykkään kattois välillä vähän sen siellä imujen helmossa käydä niinku nyrhäsemässä sitä nahkaviirua. Kyllä, kyllä. Joo, mut eiks nää nyt oo ihan tavallisia ruohontupsuja? Joo, näin kohentolta maistuu. Tällasii multapaakkuja, en mä ainakaan näitä söis ees nälissäni. Joo, mut sitä ku 5-6 viikkoa pelkkiä käpyjä syö ja jotain siemeni, niin sit maistuu jo muunlainenkin ruoka. Olen Seija ja sen toisen kiduttajasiskon tekemät sapuskat. Niin. Ruhu. Kun näissä on vielä näitä koppakuoria. Kato, helvetti, joo, minä näitä söinkin. Ja jotakin hädähäkkiä. Ja tossakin tollanen joku vesikirkku. Voi perhe, mä juu. Nää on melkein kuin pyttipahinuu poppi. Kun kunnolla vaan pannulla paistaa, tykkäks nää kohtaan. Kyllä, semmoista sattumaa. Mutta miten se vanha isäntä Väinölevolla tänne Vesterbackan vanhaan kotiin on voitu lähettää, kun tämähän on lähes pelkästään ruotsinkielistä aluetta? No, kun en mä missään vanhusten talolla ees asu. Ai jaa. Kun mulla on 150 peltohehtaaria viljelysmaita. 150, se on helvetin määrä. Niin, mitä mä itekseni oon nyt pikkuhiljaa pannut kuntoon. Niin, tai kevätkylvöt on nyt just käynnissä taikka kesken. Niitä se tähän aikaan vuodesta on. Ja sitten mulla on sitä nautakarjaakin. Jumalauta, 150 sarviparia siellä naveltassa mylvimässä. Se on vähän isompi nave. Ja ne pitäis kohta laitumelle laittaa ulos. Et tulee sitten niinku maukkaampi ja murempi liha ja lypsättäessä litratolkulla enempi maitoa. Niin kun ne saa kattois tuoretta ruohoa rauhassa ärehtiä. Minkä ikäinen sä Väiski nyt tällä hetkellä oot? Siis mä muistasin, että mistä sun 75-vuotis päivistäskin, niin tästä on jo muutama vuosi aikaa. No just toi 80 vuotta täysin. Joo, kunnioitettava ikä kyllä. Mä olen syntynyt vuonna 18. No niin. Vai olonko nuorella nahkamulkulla? Niin, kun vaan enässä tuntuu se naisen tuoksu. Sen mä kyllä huomasin heti. Siis mut tyllähän tämän piirteenä sä oot kyllä pysynyt. Tai ikäiseksessä niin yhtä nuorekkaana kuin ne Masai-heimon kunniavanhukset ja vanhat soturit. Mistä sä Masai-heimon kunniavanhukset tunnet? Joo, mä tutustuin silloin meidän Afrikan matkan yhteydessä. Jaa, niin tosiaan siellä. Siis kun niillä oli vielä aika hurjan pituiset ja muutenkin kookkaat, ne niiden nahkaseipäät. Kun innokkaimmat heilutteli vehkeitä ja riiputteli niitä sieltä lähetysaseman sairaalan vuodeosaston ikkunoista. Kun me kävettiin Kekäläisen Kertu ja Alamäen Tuijan kanssa pikinit päällä uimaan sinne joelle. Ketkuttelitte siellä kiusaamme, toivoi. Ne huuteli sit siellä kaikenlaisia ehdotuksia, että osaai, osaai, että mitä maksaa ja niin edelleen ja niin edelleen. Vai tää pelto nyt on jo vähän liiankin märkä. Taikka kostee. Pelto? Ei, mut kyllä mä tähän aattelin jonkun rehukauran kylvä. Tämähän on se järven pohja, tai tässä nyt pitäisi olla se Kiulujärvi, eli Kopteres. Ja nämä vesialueet kuuluu useammalle kalastuskunnalle, ettei tänne mitään saa ainakaan ilman lupaa kylmää. Joo, ne on niin kateellista porukkaa, ne nuoremmat, kun mä katsos
Tuo kylilläkin käy jonkun kaljan kitusiini keskasemassa. Niin. Niin joo, jumalauta, siinä on sellaista 6-70 kloppia heti riitaa haastaa. Kloppia? 6-70 kloppia? Ei, vaan en mä edes ruottia puhu. En mä korvakorua taikka korkokenkiäkään käy. No sekö se on sit niinku suomenruotsalaisten tai ruotsinkielisten paras tuntomerkki, se korvakoru tai ne korkokengät? Niin, jos ne on miehiä. Tai miehiä, miehiä. Ei mulla mitään syytä olla kateellinen semmosille. No niin. O, minkäs ne sille mahtaa, että paremmin sujuu ne seksileikit niinku poikaporukassa. Kuinien kesken niinku ne ite sanoo. No ei tää nyt mitään sen ihmeellisempää oo. Näyttää kyllä ihan mielenkiintoiselta. Ihan tavallista suomalaista perinneruokaa vaan. Eli sitä juuripaistosta. Ja tähän voisi nyt pikkasen ripotella vaikka jotain piparjuurta tai inkivääriä oman maun mukaan. Kun yleensä nämä kotimaiset keitokset tai paistokset, ne tuppaa olemaan aika mauttomia. Mä maistan tuosta vähän. Eli jos tykkää tulisemmasta, niin kannattaa ainakin niinku kokeilla jotain vähän eksoottisempaa maustetta. Mikä semmoinen voisi olla sitten? No mä itse tykkään esimerkiksi niin saudi-arabialaisista aavikkoyrteistä ja malesialaisista myrkkyliljauutteista, mitkä sopii ihan hyvin lihan, kalan ja kasvisten kanssa, kunhan vaan muistaa, että kohtuus kaikessa. No. Koska ne on sen verran stydiä kamaa, että niin kuin Rofa ja Jambe sanoi, että niitä jos ripottelee liikaa, niin saattaa hampaat irrota ikenistä. Ihan niin kuin ekun yhdelle suomalaiselle liikemies tuttavalle tapahtuikin Kuala Lumpurissa. Hampaat irrota. Joo, koska osa näistä voimakkaammista yrttimausteista niin sisältää sellaisia aineosia, että niiden käyttöä ei suositella. Että sä oot joku poppamies tai muuten niinku todellinen mausteasiantuntija. Ai tää mun suunimi. Sukunimi, niin. Sukukalleudet mieleen tuova perinteikäs ohjoissuomalainen sukunimi, eli Kives. Niin. Siitä on olemassa myös pidemmät johdetut versiot, eli Kivekäs ja Kiveksikäs. Niin. Mitkä on molemmat mun käsittääkseni johdettu Kives-nimestä, eikä siis suinkaan päinvastoin. No, jos Reijo-Maria tästä tämän Killujärven happamuudesta osaisi nyt kertoa jotain, eli tämä vähäinen vesi tai neste lienee melko surkeaa monessakin mielessä, eli ei tätä ainakaan juomavetenä tai ruoanlaitossa viitsisi käyttää. No, se sun kahvis on keitetty nimenomaan tämän järven vedestä. Tämä vai? Et mitä sä itse tykkäät? Kyllä vittu, ei. Maistuuko siinä selvästi se uloste ja aamulämpimä ihmisvirtsa mojova maku? Kyllä maistuu, joo. Vai minäks tässä vaan kuvittelee näitä asioita, kun joku italialainen iskelmä laulaa? No ei kai tässä nyt siitä ole kysymys, kun kyllä tää kusele haisee tää kahvi, eli jää kyllä toinen kuppi juomatta. Ja Espanjassa Maria on hyvin yleinen miesten nimi. Taitaa muuten olla, joo. Ainakin niinku toisena nimenä, niinku Jose Maria tai Juan Maria. Kyllä, kyllä. Et en mä ite ees ajatellut sitä ikinä niinku naisen nimenä, vaikka on mulla muutama homokaveri, kenen kanssa on tullut touhuttu vaikka mitä. No joo, no aina nyt niistä alkaa. Ne on sitten välillä yökköily, et joku pöhnä likkojen nimi. Hyi hitsi. Siis mä en kuitenkaan voinut välttyä huomaamasta, kun sitä kahvivettä tuossa kurkoteltiin äsken laiturilta tähän pannuun, että niin. Sä olet kyllä itse asiassa hyvä runkonen ja sutjakkaan kokonen supermies. Supermies? Joo, niin kuin, siis me tuolla lennoilla ja liikenteessä tyttöjen kanssa usein jutellaan, kun siis yllättävän usein sen ja siis just nimenomaan sen mitoista saa aika hyvän käsityksen, kun katsoo sitä kaverin klyyvaria. Tai siis nenää. Nenää, niin. Onko se pitkä ja paksu kuin uuniperuna? Vai sitten sellainen nätti nykere tai pelkkä piikki? Se kertoo sitten siitä kaiken. Kyllä. Että sikälikin niin sun tapauksessa toi sun mahtava kyömy nenä tai tollanen julman kokoinen koukku paljasti sen sun vemputtimen koon jo ennen kuin sä kusit sinne järveen sieltä laiturilta. Kato, piru. Tätäkin ohjelmaa sponsoroivat Letkuliitin keskus Oy, miesten asusten valmistavoja Puku Vuokraamo R. Aaltonen sekä Siementukku Järvinen ala Tikkurilas. Radio Mafia kiittää.
Tää on niin haaveellisen näköisenä istuitte täällä. Mun piti tulla oikein katsomaan, että mitä täällä tapahtuu. Tai jos nyt totta puhutaan, niin ne multamöykyt alkaa olla kypsiä tai melkein jo ylikypsiä siellä hiiloksella, että nyt ei kohta enää erota siitä hiilosta. Siis ai hitto, ne palo tietysti Karelle. Kyllä. Siis me Reiskan kanssa unohduttiin istumaan ja ihailemaan näitä maisemia. Kun tiesit sä, että Reijo-Maria on kirjoittanut kirjojakin. Vai niin? No ihan vaan niin kuin omaksi iloksi. Siis ihan oikeasti oot kirjoittanut. Ai sanottaisiko, että ei ne nyt mitään mielettömiä myyntimenestyksiä ole toistaiseksi ollut ne mun teokset. Ja mistä sä oot sitten kirjoitellut? Toisessa mä kuvailen lähinnä sitä mun suhdettani luonto- ja luontokappaleisiin, niin kuin tutkijan vinkkelistä. Ja tässä uudemmassa on sit pikkasen ehkä romanttisempi lähestymistapa. Eli mä just tälle Tarjalle tässä kerroin, miten mä oon huomannut, että mä pystyn puhumaan ja juttelemaan eläimille. Kuvittele, joo. Eli mulla on muitakin kavereita nykyisin kuin ne pari homppelia siitä naapuritalosta. Eli tässä kun on iltaisin tullut istuttua, niin samalla on tutustunut muun muassa Pepe Peltomyyrää ja sitten Jussi Jänikseen, eli Jänö Jussi, niin kuin hänet paremmin näissä porukoissa tunnetaan. Siis oot sä nyt ihan vakavissa? Samoin kuin hänen vanha isoisänsä Jeremias Rimppakin, joka nykyisin styylaa oikein nätinnäköisen metsäjänistytön kanssa, jonka nimi on Kierrosilmäkirsi. Oikein kivan ja fiksun tuntune viime kesän poikane. Kuulemma. Tai se kutsuu Jeremias sitä sen omaks tähtisilmäksi. Kun ne käsi kädessä tai käpälä käpälässä istuu tässä laiturilla tunnelmoimassa. Ja yrittää laskea tähtiä tuolta taivaalta. Vai niin. Tai pitkät korvat pystyssä kuuntelee sitä Seppo Satakielen sirkutusta. Vaikkei sillä olisi Sepolla kovin paljon aikaa lauleskella, kun siellä on pesässä ne poikaset. Ei löytynyt kuin rovaa nahkaturkista pari toukkaa. Eikä niistä ole paljon iloa, kun ei ole edes koukku, että voisi duunaa jonkun metskin tai matonne. Et vedettäisikö vaan pari niivaa? Niin kuin vanhasta muistista, niin sitten ei huomaa, että on nälkä. Siis no, sit otatte siihen pahimpaan nälkään tätä mun juuripaistosta. Eli tää on Kaislan juurimuhennosta. Kun ei kerran muille maistu nää mun sapuskat. Vittu, kun ois vaan joku lautanen, niin lapattais pojille oikein kunnon kinokset tai satsit tätä juuripataa. No lait sitä vaikka siihen rofan lenkkariin. Rofan lenkkariin? Kun siinä on sopivasti renkäkin. Niin sit voi sit lutsuttaa sitä sappaa no, suoraan suuhun. No, kun mullakin on hampaat niin huonossa kondiksessa, et mun on pakko vaan lutsuttaa pelkkää veljiä. Et ei muuta kuin pillinä vaan munnarin kaikki muhennokset. Niin jaksetaan taas duhniin väliin, kun pitäis lykkää se vanha linna valmiiksi vielä tänä kesänä. Et ei nää pelkkää ruusuilla tanssimista oo nää kesäillat. Vai mitä, Rofa? Oot sä samaa mieltä? No siinä on jo ihan ruokaansa, joskin aika eksoottinen tuoksu siinä sun juuresparassa, vai mikä muhennusta nyt oli? Siis laitaks mä sulle sitä rollen toiseen lenkkariin oikein kunnon miehen annoksen tätä juurimuhennusta? No ei, antaa nyt olla, vaan mä syön sit kotona tai mökillä, kun kohta pitää kuitenkin kerätä taas nämä kimpsut ja kampsut ja suunnata kohti uusia seikkailuja. Eli jos sä tarjat tarvitse kyytiä, niin Yleisradion ulkolähetysauto starttaa sieltä tienristeyksestä tasan varttitunnin kuluttua. Tai sanotaan 20 minuutin kuluttua, koska mulla on nyt selässä tää raskas 806 lähetyskalusto ja vielä tällä siima-antennilla, mikä pitää kelata rullalle seuraavaa käyttäjää varten. Ja tätä tällaista teräsiimaa tai lanka-antennia on sellaiset 360 metriä nyt ulkona. Siinä on kyllä pelaamista ihan riittävästi. Mut mun piti Jamilta kysyä, että missä päin se teidän kartanon huvila tai se linna sijaitsee, kun mä en tältä tontilta löytänyt muuta kuin kaivon ja sit saatanan ison hiekkakasa. No se on just se kultahiekkakasa. Meistä me Rofan kanssa duunataan se meidän hiekkalinna. Et siinä saa aika kauan ahertaa ennen seinät on pystyssä. Et päästään bykkaan niitä
linnantorneja. Kun molemmille olisi tarkoitus duunaa omat tornit. Tai vähän niin kuin joku muumitalo, missä on kaksi tornia. En mä mitään höpötä tai skoijaa, kun tää on tosi kuin vesi. Tää on ihan oikeeta kultahiekkaa tai pölyä. No, mistä se on sit peräisin tai varastettu se kultapöly? Ei sitä on mistään varastettu, kun sitä tulee silloin, kun sahattiin niitä kultaharkkoja. Tää helvetin. Ja lähetettiin nälkään näkeville lapsille ympäri maailmaa ne harkot. Sen tutkimusalus Teneriffan mukana. No, mä oon kuullut siitä kyllä. Vaan Rova arvas heti, että se Räikkönen on pelkkä huijari. Niin. Kun se duunas oma fikkaan ne fyrkat, mitä sai niistä harkoista. Niitä varmaan jonkun verran tulista rahaa. Ja Räikkönen vittu, että se upposi sen laivan mukana johti Itämereen tai Kotlannin edustalle. Vai niin. Kun ne olis käynyt kattoo sitä Peppi Pitkätossun kotitaloa tai sitä huvikumpu yhden Jarkon tai Jaken kanssa. Kun se Jaken tyttö oli siellä huvikummus duunis niinku oppaana. Joo, joo. Yks Pirjo eli Piri, mikä nykyisin luuhaa taas Kavakavalla siellä Etelämeren saarilla. Ja kuulemma se on ihan oikeeta kultahiekkaa, kun ne oli Rolan kanssa saanut Sirkkelillä ja Vannesahalla poikki niitä harkoja, ne niinku mahtui paremmin niihin matkalaukkuihin, mitkä piti sit veneellä kuljettaa sinne tutkimusalus Teneriffalle, kun se väylä oli jo silloin niin matala, että kölli hankas koko ajan pohjaa vasta ja luultavasti sit katkis, kun se laiva uppasi Itämereen. Joo, mut kuunteles nyt, mitä mä sulle tahdon sanoa, eli tyttö hyvä, onko sylis riittävän syvä? Onko se lämmin vai kuka ties kuuma, kun yllesi taivun kuin notkea puuma? Ja niin edelleen, ja niin edelleen. Toi puuma tai varsinkin notkea puuma vähän mua arvellutti, koska mä en ole enää 30 vuoteen harrastanut tölinen voimistelua. Et kieltämättä olo on aika jäykkä ja jännittynyt. Mut se nyt taiteilijalle ja tällaiselle herkkupepulle varmaankin annetaan anteeksi. Vai mitä sä meinaat? Jaa, ei ku ei. Et kai sä vielä on lähdössä pois. Ei. Kuulit sä, Oratsu? Mitä? Mulla voisi olla sulle käyttöä mahdollisesti. Joo, mut ihan turhaan sä mun perässä taaperät ja jauhat paskaa, kun en mä Tarjan puolesta ennenkään tehnyt mitään päätöksiä. Kun hän on kuule aikuinen fiksu nainen, eikä mikään viime kesän metsäjäniksen poikainen, joka vastaa omista asioista ja teosta ja tekemättä jättämisistä. Ja eikö sulla ollut jotain vispiläkauppaa sen Liisa Liito-Orava ja Laila Lampaan kanssa vai tuliko teillä mänä? No ei, mut aina pitäis meitä pohjoisen poikia niinku paremmin ymmärtää. Niin. Tai edes yrittää niinku ymmärtää. No sinä voit pyytää. Ollaan kato niinku katoava luonnonvara, jos ei meistä pidetä niinku huolta. No niin. Vai vedäks mä vittu pään taas täyteen? Mä näen nyt semmoista suunnittelen. Vai oiskohan niin narkka jo jotain niinku miestä väkevämpää, niin pääsis pikaisesti kunnon fiilikseen. Sitä en tiedä. Tiedäksä nää kasvitkin juttelee mulle nykyisin. Varsinkin kun välillä kävelee veden päällä ja sit leijailee tuo taivaan kuin joku talitin. Nyt sun kannattaisi ehkä kömpiä kuule sinne sun asuntovaunuun välillä vähän lepäämään, kun sä puhutkin niin levottomia. Vedät kuule unta palloon ja aamulla kaikki näyttää taas valosamalta. Luuletko? Mä rantaletikossa makas kasvollaan kymmeniä vihollisia kuolleena. Eli se mun omatekoinen pommi oli jysähtänyt just oikeassa paikassa oikeaan aikaan. Niin, siitä se komppanian päällikkö kapteeni Rautavuori sitten mulle ehdottaa ylennystä ja jotakin kunniamerkkiä. Kun ne olis viivana tullut muuten viivana läpi linjoja, niin kuin se siinä raportissa totesi. Vaikka en mä mitään merkkejä jäänyt odottaa, kun muun porukan mukana piti olla jossain ihan muualla. Kun sota vaan jatkuu ja jatkuu ja joka paikassa tuntui se ruudin katkoa. Tai nää nyt on vaan puheita tai kauniita sanoja,
kun en mä enää nykyisin jaksa olla sotajalalla tai edes valveilla kovin myöhään. Mut toista se oli silloin, kun rintamalla kun nuorena jakso jumalauta valvoo vaik viikko. Ja välillä vielä vääntää kättä sen veli venäläisen kanssa. Mäkin jumalauta hampailla purin telaketkut poikki pari kertaa yhtään tankista. Kun ei muutkaan keino ollut, millä sen toosan olisi pysäyttänyt. No, nyt se taisi josta sit kuitenkin livahtaa taas omille teille ja jättää mut tänne niin kuin leikkikaluks näille letkoheikeille. Näitä kerrassaan kirkuvan kirkkaan keltaisia koeläinpuisto teepaitoja voitte edelleen tilata osoitteesta Yleshop postilokero 770024 Yle. Siis Yleshop PL 770024 Yleisradio. Ja jos taas tarvitsette kesäjuhlien koristeeksi tällaista ihan tavallista tarjoloposta tai keksitte muuta käyttöä entiselle kauneuskuningattarelle, niin ei muuta kuin kirjoitelkaa, niin katsotaan mitä tapahtuu, kunhan vaan hinnoista sovitaan. Mutta älkää sinne Yleisoppiin niitä kirjeitä ja kortteja lähetelkö, kun siitä voi tulla sanomista, kun ihmisiä, nämä on vaan nämä yleläisetkin. Ei muuta kuin moi vaan ja oikein ihanaa kesänaukua kaikille. Hei kun keikun ja kiikun kaakun, niin kuin Jami sanoi, kun niille tuli Rofan kanssa riitaa siitä, että kumman vuoroon rötköttää siinä riippukeinussa.